Tämä pääkirjoitusartikkeli on myös videona muun muassa seuraavilla sivuilla. Pro Karelia ry, Karelia Klubi ry, Karjalan Kuvalehti ja YouTube-palvelu. Mikä on muuttunut Venäjällä? Tärkein kysymys silloin on, onko homo sovieticus eli neuvostokansalainen muuttunut joksikin muuksi? Venäjän nykyisen presidentin Vladimir Putinin Venäjä ihailee Stalinin aikaa. Jopa sitä aikaa, jolloin Stalin tapatti vähintään 30 miljoonaa omaa kansalaistaan. On kuitenkin luultavaa, etteivät venäläiset ihmiset tiedä, kuinka paljon Stalin tapatti heidän maamiehiään. Jos he sen tietäisivät, tilanne kenties muuttuisi. Kenties. Tällä hetkellä Putinia ja samalla hänen hallintoaan ihailee suurin osa Venäjän kansasta. Tai kuka sen tietää, koska kaikki kyselylaitokset ilmoittavat vain niitä lukuja, joita Putinin hallinto haluaa. Tosin Masha Kessenin kirja kertoo, että varsinainen Juri Levadan laitos oli itsenäinen niin kauan, kunnes sen on ilmoitettava, että se oli ulkomainen agentti. Sen jälkeen ei tästä laitoksesta ole kuultu juuri mitään. Kirjassa myös kerrotaan homo sovieticuksen paluusta Venäjälle. Järjestelmä, jonka pahimmat puutteet olivat stagnaatio ja joustamattomuus, yritti muuttua. Toisin sanoen sellaiset henkilöt, jotka koko ikänsä olivat käyttäneet valtaa ja henkilökohtaista väkivaltaa, nyt tuosta vain syrjäyttäisivät itsensä. Suurimman osan puolesta pitäisi tällöin muuttua, mutta se oli mahdottomuus. Neuvostoliitolle oli tyypillistä Levadan mukaan se, että häntä palkittiin kuuliaisuudesta, konformismista ja alistuvuudesta. Neuvostoliitto itse eristäytyy rautaisiripun taakse ja neuvostoihminen eristäytyy muista kuin itsensä kanssa samanlaisista ihmisistä, koska nämä olivat epäluotettavia. Neuvostoliitto antoi ruuan, puki jäsenensä, majoitti heidät, antoi työpaikan ja koulutti heidät. Se antoi heidän elämälleen merkityksen. Se palkitsi kansalaisuutensa tottelevaisuuden ja rankaisi heitä, oli heidän tottelemattomansa kuinka pientä tahansa. Se oli kuin äärimmäisyyteen pyrkivä äiti tai isä. Mihail Gorbatšovin puheet perestroikasta ja glasnostista olivat silkkaa potaskaa, jonka läsnäolot uskovat tarkoittavan täyttä totta. Ne olivat kuitenkin silmän lumetta. Läntinen maailma koettiin Venäjällä, kuten konsanaan Neuvostoliitossa, viholliseksi. Itse asiassa se oli pahin vihollinen, mitä tiedettiin. Yhdysvallat oli kaikista pahoin ja NATO oli hyvä kakkonen. Eihän siitä muuta tullut kuin sekaannusta. Homo sovieticus jäi voimaan. Tässä oli Putinille suuri merkitys, sillä vaikka jo Boris Jeltsinin oli jättänyt esimerkiksi KGB:n FSB:nä voimaan, oli Putin se, joka voimisti Neuvostoliiton kunniaa. Hän olisi voinut toimia täysin toisin, jos olisi halunnut. Hän olisi voinut palauttaa Karjalan ja koko Suomelta pakkoluovuttamansa alueen, Kurilit ja yli 60 muuta aluetta, jotka ensisijaisesti Neuvostoliitto omi itselleen. Kessen sanoo, että muutoksen kärjessä olevat tekivät muutoksen saavuttaakseen lisää valtaa. Sitä heillä oli jo riittävästi, ehkä liikaakin, mutta ihminen ei tunne tässä suhteessa rajojaan. Eivät tienneet venäläiset, mitä he valitsivat, kun he intoutuivat Putiniin. He valitsivat tyypillisen KGB-miehen, joka on sen jälkeen tuonut tämän useita kertoja esille. Ehkä se oli tarkoituskin. Putin on luvannut, että me etsimme terroristit vaikka mistä, lentoasemalta, jos he ovat lentoasemalla. Ja se tarkoittaa, anteeksi vain, että jos saamme heidät kiinni, kun he ovat menossa pöntölle, me nitistämme heidät huusissa, jos sikseen tulee. Siinä kaikki, asia loppuun käsitelty. Tämä, jos joku, on Georg Orwellin kaksoisajattelua. Kiitos, kun kuuntelit.